tuulipuistoille. Ja tällä tavalla sitä lajia saadaan leviämään useampiin maihin, koska se on A ja O, että saadaan hyvä ohjelma tehtyä. Ja silloin se tekeminen on mielekkäämpää ja siihen mukaan pääsee helpommin. Ja se on totta. Ja lajitietämystä, mikä tietysti edistää taas lajia eteenpäin kaikkinensa. Nyt jäälle on liukunut Espoon taitoluisteluklubin Energetics, joka on lyhytohjelman jälkeen viidentenä. Tämä joukkue on myös kilpailut tällä kaudella jo ulkomailla, eli Ranskan Rouenissa olivat siellä viidentenä seniorisarjassa. Tätä joukkuetta valmentaa Anniina Saari ja balettipedagogina Tamara Baukkina-Selin ja kakkosvalmentajana Sanna Tamminen. Vapaa-ohjelman teemana on intiaanikulttuuri.
siinä energetiksi täytyy sanoa, että ensimmäisen vuoden senioreina kunnialla hekin ovat suoriutuneet tästä vuodesta. Se on aika kova paikka nousta meidän seniorisarjaan, jossa on todella kovia joukkoita, mutta hyvin he sinne sopivat kyllä, joukkoon eivät, mukaan. Eivät ollenkaan erotu. Ei. Siinä mielessä, että kyllä siellä taitoja löytyy ihan yhtä lailla kuin näissä kärkijoukkueissakin. Tässä senioriohjelman laatiminen ei ole helppoa. Tässä joutuu aika paljon, nyt kun tämä uusi arviointijärjestelmäkin on käytössä näissä arvokilpailuissa, niin tässä valmentaja saa aivan uuden välineen käyttää taktiikkaa, että millaisia elementtejä sinne ohjelmaan laittaa. Vai onko se nyt sitä, että pakkopullana tehdään nyt mahdollisimman vaikeaa ja haetaan sitä mahdollisimman korkeaa pistettä ja tasoa? Toivon mukaan ei ole. Tavallaan vähän siltä vaikuttaa, täytyy myöntää, että kun nyt näitä kisoja on katsonut, niin vaikuttaa siltä, että valmentajat senkin uhalla, että luistelijat eivät välttämättä oikein pysty siihen tasoon, mitä yritetään, niin pistävät sinne näitä vaikeampia tasoja sinne ohjelmaan. Niin tavallaan se on vähän sääli, koska sitten täytyy muistaa myös se, että se elementin vaikeustaso on vain osa sitä arvostelua. Suurempi osa siitä tulee siitä, mitä tuomarit arvioi siitä suorituksesta. Eli hyvin suoritettu, hieman helpompi elementti voi olla paljon arvokkaampi kuin heikosti suoritettu, vähän vaikeampi elementti. Ja sekin pitäisi valmentajien sitten pitää mielessä, että tavallaan kyllä mielenkiintoista niin tämmöinen taktikointikin on tullut tähän lajiin mukaan, mikä on todella hauskaa. Toisaalta yksiluistelussa se luistelija voisi muuttaa taktiikkaa vielä juuri ennen kilpailua, mutta tässä se ei onnistu. Kyllä, tässä se on vähän vaikeampaa. Joukkueet ei oikein voi sopia keskenään, että tehdäänkin jotain muuta. Aivan. Eli teknisistä ansiosta 4-3, 4-8 ja esittämisestä ansaitusti 4-5, 4-8. Tämä oli erittäin hyvä ja heidän tasomukainen suorituksensa ja voivat kyllä olla tyytyväisiä tähän debiuttivuoteensa. Kyllä. Ja me olemme iloisia, että täällä on enemmän kuin 2 tai 3 seniorijoukkuetta kilpailussa näistä paikoista.